No niin, nyt kokeillaan sumentamista, kun videossa on kahden henkilön kasvot näkyvissä. YouTube Studio on kirjauduttu hallintapaneeli ja sieltä on valittu sisältö. Ja sen jälkeen klikataan joku kuvaa tai videon nimeä. Tuossa on koe sen takia, että tämä on piilotettu video, tätä ei näe kukaan muu, ellei saa linkkiä minulta, paitsi tätä kautta tietenkin. No niin, klikataan kuvaa. Ja sitten vasemmalta editori. Ja sumenna. Tuosta kasvojen sumennus. Ja nyt editori sitten taas tunnistaa kasvoja. Tässä vaiheessa ei paljon pitäisi mennä. Se lopullinen vaihe sitten, se tallennusvaihe, sehän on aika pitkä ja se me voidaan tästä jättää poiskin. Tässä minä olen vaimon kanssa ja me tehdään nyt niin, että valitaan sumennettavaksi vaimon kasvot. Näin ja painetaan täältä käytä. Ja nyt nähdään, että sumennus tuli tähän näin. Sen jälkeen painetaan tallenna. Ja tätä video on turha jatkaakaan. Siinä nyt menee se oma aikansa, mutta näin tämä toimii. Saahan tämän tästä pois ja siirrettyä vaikka minun kasvojeni eteen, jos haluaa. Mutta kun tässä nyt oli tarkoitus sumentaa vaimon kasvot. Tallenna. Tallennetaanko muutokset? Kyllä, tallenna. Ja siinä menee sitten oma aikansa, mutta homma on sen jälkeen sitten valmis. Ei se tämän vaikeampaa ollut tämäkään. Morjes!